Molemmissa on hyvät ja huonot puolet. Eli erilliset omat tilit on suomalaisissa perheissä niin paljon tavallisempaa kuin se, että on yhteinen tili. Ja se ei ole mikään ongelma, mutta sen lisäksi kannattaisi olla yksi yhteinen tili, josta sitten maksetaan kaikki tärkeät yhdessä hoidettavat laskut. Jos esimerkiksi vaikka vuokra maksetaan puoliksi, niin kummatkin näkee. Sieltä voi tarkistaa, että toinen on maksanut sen vuokran puolikkaansa. Samoin yhteiset lainahoitotilit, jonne aina voi laittaa jopa sitten suoramaksuunkin, niin se menee automaattisesti. Sitten taas, jos on yksi yhteinen tili, niin sehän aika paljon osoittaa sitä luottamusta toista kohtaa. Mutta täytyy sitten myös käydä tarkistelemassa sieltä tililtä. Joskus voi olla niin, että se yhteinen tili on sen takia, että toista ei kiinnosta raha-asiat pätkääkään. Ja silloin se kaikki jää toisen vastuulle. Ja sitten jos tulee jotakin ongelmaa, niin tosiasiahan se, että sieltä voi sitten toinen käyttää kaikki rahat ja toinen ei ole siitä yhtään tietoinen.